Ui, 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 moro, moro, moro. jes, vittu, meikä on palannut, ai saakeli perhana vieköön, oli kyllä niin hieno live-lähetys viime lauantaina tossa, Italo -krimi. live like a video freak and die like a man lähetys, että tota, sen takia mä en viime viikon loppuna unboxannutkaan ollenkaan, menkää hei katsomaan toi viime viikon video live-lähetys, koska niinku siinä oli paljon kyllä semmoista tietoa, Italo filmeistä. filmeistä. Mitä tota noin, niin varmasti monikaan ei tiedä. Siinä oli paljon mullekin uusia asioita ja olin kyllä niin kuin mukavasti oikein paljon yllättynyt siitä, että siellä oli marginaaliseen aiheeseen nähden niin kuin tosi paljon katsojia. Ja kiitoksia hei lahjoituksesta lahjoituksesta, superchattiviestistä, mitä oikein, okay. 10 euroa, ui ui, ui ui kyllä sitä pärjää, sillä taas saa niin kuin viikoksi varmaan niin kuin makaronit tai jotain, tai jotain semmoista. Ja hei se oli joku toinenkin, mitä mä en muista kuka la lahjoitti niin kiitos hänelle myös. Nää on oikeasti arvostan tosi paljon näitä, näitä, näitä tämmösiä pikkujuttuja. Ja tosiaan kiitos kaikille katsojille, menkää katsomaan lä lähetys. Mä pistän linkin johonkin tuohon ylös sitten. Pääsette sitä suoraan katsomaan. Mutta älkää vielä painako linkkiä, sillä nyt olemme menossa unboxaamaan. Ja voi voi voi, enää kolme laatikkoa jäljellä. Eli vähin käy kyllä tämä. Joo, se ei todellakaan tarkoita sitä, että ohjelmisto tällä kanavalla loppuisi, mutta niin kun se tarkoittaa sitä, että nämä juustolaatikot kyllä loppuvat, mutta niin kun kyllä tässä vielä ohjelmistoa tulee sitten lisää, että sitä ei tarvitse pelätä. Hei, mulla on tässä isohko tota noin niin mail calli, että aloitetaanpa siitä sitten mail callista ensin ja mulla on, hei kulka tämmönen Star Videon beta-kasetti kuin Voittamattomat nyrkkisankarit. Siinä on ekana. Ja sitten Star Video jälleen kerran. Tämmönen kuin Verinen joki. No vittuako, mitäs nää tämmöset on? No, nää on tota noin niin siinä mielessä erikoisia filmejä. Että tuota noin, niin nämä kummatkin on niin eksoottisesta videomaasta kuin Elokuva maasta kuin Turkista. Eli joo, nämä on turkkilaisia leffoja. Ja mun tietääkseni tutkimusten mukaan tämä on kolmas. oi, oi, ui, Anna palaa paskiainen. Kolmas elokuva. Siis, eli Suomessa on julkaistu kolme puhtaasti turkkilaista elokuvaa. Mä en nyt laske tähän tähän niin kuin siis näitä tota noin niin, öö, semmosia elokuvia, jossa on, Turkki on yksi valmistusmaa, vaan niin kuin missä Turkki on pääasiassa. Eli voittamattomat nyrkkisankarit ja Anna palaa paskia. Tämä on tätä Flying Superboy-sarjaa. Näitä on ymmärtääkseni viisi eri elokuvaa, mutta niitä on kaksi julkaistu Suomessa. Ja sitten tässä on Verinen joki, joka mä aion ensitilassa kyllä katsoa. Tämä näytti kyllä niin, niin typerryttävältä roskalta, että tämä on niin kuin turkkilainen syväjoki tiedä, ihmeiden aika ei ohi, että siis oikeasti Suomessa asti on julkaistu semmoista turkkilaista klooniroskaa. Kaikkihan varmaan katsojat, tämän kanavan katsojat tietää turkkilaisen Star Warsin ja tota noin. Niin Turkkilaiset teki paljon näitä apinointia, ehkä vielä pahemman, pahemmin, tota, kuin italialaiset. Ja ne, te, ne otti suoraa kopioita siis, niistä niinku jenkkiläisistä hittileffoista. Ja mä kyllä innolla haluan katsoa kyllä tämän turkkilaisen syväjoen sitten niin ensitilassa. Pirus oikoo, joo. Ja mun tietääkseni nämä kummakkaan julkaisut, niin ei ole kyllä mitään ihan älyttömän harvinaisia. Ainakaan vielä, tietysti tämän videon jälkeen niin kaikki haluaa hamstrata nämä. Mutta niin kuin, tota, noin, niin mä Mä ihan pikkurahalla ostin nämä kummatkin. Okei, no tämä oli 15, mutta tämä taisi olla joku yhden euron tai jotain semmoista, että niinku, näitäkin voi vielä löytyä tehdä sitten semmoisia. Mutta siinä on hei hienoa turkkilaista kulttuuria kerrakseen. Perusoikoon kyllä. Niinku. Suosittelen tutustumaan kyllä niinku, turkkilaiseen elokuvaan, jos olette roska-elokuvan ystäviä. Hei sitten, tuon Arsin kanssa juteltiin tästä tämmöstä Street Soldier. Eli siis mä olin jo ihan heittämässä romukoppaan tämmöstä, koska mä ajattelin, että tämä on joku nuoriso mutta ei, ei, tämä ei ole nuoriso-elokuva, vaan tämä on tota kuva Ja tässä oli tämä näyttelijä, tää tunnettu, kukahan se äijä nyt oli, vittu kun se ei lueta tässä niinku kansissa missään, mutta siis se tää. Tämä, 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 tämä tyyppi, mikä on ollut paljon niin hongkongilaisissa leffoissa, action-filmeissä, esimerkiksi Jackie Chanin kanssa on ollut tässä tota, niin, esittää jotain tyyppiä. Mutta siis tämä kansi on niin, niin johtava tässä, että niin kuin, se ei paljon herättänyt meikäläisen mielenkiintoa. Mutta tietysti onhan täällä takakannessa tossu nousee ja jotain muutakin semmoista. Että voihan tämä olla kyllä niin kuin ihan, Ihan hyvää kamaa. Jää kyllä hyllyyn kyllä tämä. Ja menen, lupaan kyllä katsoa tämän, tämän sitten myös. Ja hei, by the way, niin tuolla tosiaan niin spaceista, jos teitä kiinnostaa, niin tota, paitsi, että näette siellä mm. nämä videoiden kansikuvat, mutta myös näette siellä, mä pistän linkin tästäkin, niin näette mun listan aina, kun mä kattelen tätä leffoja. Mä kerään sinne niin kuin, siis lähes päivittäin päivitän sinne aina leffoja, mitä mä oon kattelu. Jos teitä kiinnostaa niin paljon, en mä nyt tietenkään mikään niin kuin maailman maailman viihdyttävin ihminen on, mutta niin kuin, kiinnostaa mun mielipiteistä, niin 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 mitä mä ajattelen tietystä leffoista, mitä mä katselen, niin siitä sieltähän se näkee. Sitten jotain mainstreamin paskaa, saatana. Don Juan. Ei tämä ollut melko. Mitä vittua nää tekee täällä? Niin kuin, mistä vitusta nämä tuli? No okei, okay, vittu, no joo, tää oli siellä, ei joo, hei, tää oli tän kanssa romukopassa. Joo, mutta Don Juan, mä kaappasin sen nyt silti. Tässä on Johnny Deppi ja Warner Bros. julkaisu, joo, wuhuu. Sitä löytyy ilmeisesti dvd kyllä. Mutta hei, tästä Johnny Deppin filmistä ei löydy ilmeisesti suomenkielestä DVD: DVDltä. Benny and June. Tämä on joku Johnny Deppi, jotain näitä varhaistuotantoja, kun se rakenteli vielä sitä sitten tota, hurmurin mainetta. Että joku romanttinen komedia ilmeisesti tämä on sitten kyseessä. En ole nähnyt, enkä varmasti tule katsomaan. Jo joo, multa saisi täältä. täältä, saa tulla hakemaan, hakemaan. halpaa hintaa, saa tulla hakemaan tota, Deppin filme. Sitten hei 90-luvun myyntikasetti, mm, mm. elokuvasta, jonka jotain on pitkään pitkään aikaan nähnyt, eli Tommy Lee Jones ja Jeff Bridges elokuvan räjähdyspisteessä. Haluaisin katsoa tämän, mutta niin kuin mä ehkä mieluummin katsoisin tämän oikeasti HD-kuvalla ja kunnon äänellä. Tota niin, Tähän on ohjannut toi Stephen Hopkins, eli siis mikä paremminkin tunnetaan Predator 2 ohjaajana ja Oliko se nyt toi tota niin, Nightmare on Elm Street Part 5 No, varmasti jotain muitakin, mutta niin nämä nyt tuli ekana, ekana mieleen sitten. Ja muistaakseni tämä oli ihan ok silloin, kun mä oon joskus 90-luvulla aika tuoreltaan nähnyt tämän, kun tämä on tullut. Että ihan ok, 95 on tehty, mutta niin en ole sen koomin nähnyt, että ee, onkohan tätä DVDllä Suomessa. Varmaan on, mutta niin en mä muista, että olisi tullut vastaan ja mulla ei sitä ole siis DVDnä hyllyssä. Ja sitten keskinkertainen Ysäri Warner Home Videon pieni myyntikasetti Kasetti Sylvester Stallone, James Boots ja Saron Stone toimintatrilleri specialistissa. Nämä on tullut samana vuonna, 1995, joo. 95 tullut Blown Awayn kanssa, ja tässäkin taisi olla joku räjäyttelijä, oli pääosissa Ja vittu, mä oon nähnyt tää viimeksi silloin, kun tää oli Hervanan elokuvateatteri Sinolassa, ja mä muistan, että I was not too impressed kyllä, mitä mä näin. Että en oo sen jälkeen kyllä nähnyt, niin kuin en oo vuokrannut, en oo kattonut televisiosta tai mitään. Niin se on jäänyt siihen yhteen kertaan, mutta niinku ehkä se voisi nyt katsoa uusin silmin sitten että niin kuin, onko se mielipide yhtään muuttunut, että kyllähän nyt varmaan niin Ysäri alkaa kohta olemaan uusi kasari, että kohta 90-luvun filmi on sitten muodissa. tämä on kyllä vähän semmoisia stallonen filmografiasta, semmoisia vähemmän tunnettuja filmejä, mun mielestä kyllä, että harvemmin, jos joku miettii niin parhaita stallonen kuvia, niin harvemmin kyllä kukaan tätä niin kuin siinä ensimmäisen kymmenen aikana varmaan mainitsee. En mä tiedä laittakaa kommentti, jos siellä on joku hirveä tota spesialisti Sitten hei, täällä oli tota noin. Toinen ysäri, toimintatähti. Mä käyn nopein, nopeasti nää läpi. Van Damme, legionalainen. Joo, täällä oli kyllä semmonen, että vittu, mun täytyy varmaan tuhota tää. Tää kasetti oli niin vitun paskassa kunnossa, että niinku... Siis se, se, se niinku oikeesti tärisi niinku, niinku tota noin, niin, parkinsonin tautia sairastava henkilö joka olisi vetänyt tota noin, niin essoja niin reiveissä niin se tärisi niin kuin, pahemmin kuin semmonen tota noin. tää tää sotu. Ei mun karateisku ei teho tähän niin, tota. no. Kyllä se rikki meni. Rikki taisi. Tää on kyllä huono tekniikka siinä mielessä että, että Näitä romuja lentää ympäri kämppää ja mä en Mä No ei se mitään, tää on hauskaa. Tää, on terapeuttista. No, sillä lailla siinä kävi. Tää on siis tosi terapeuttista välillä tehdä tämmöisiä tempauksia. kun, kun näiden kanssa tekee niin paljon duunia ja sitten kun tulee tämmöisiä kasetteja, mikä vittuilee saatana ja pakottaa tekee niin ylimääräistä duunia, niin välillä pitää tehdä tollain. Mutta se oli tota, no niin Van Damme legionalainen. Tota niin, joka tärisi niin saakelista, että sitä ei, ei pystynyt todellakaan ja vaikka pystyisi. Tai pystyisi kaappaamaan, mutta sen tota, taltioimisesta ei olisi kyllä niin kuin mitään iloa yhtään kenellekään. Joten silloin käy näin. Kerro terveisiä sinne, tota, noin, niin Akvojen taivaaseen. Tai pitäisikö sanoa, Akvojen helvettiin. Niin sää tänään. Jes, <laughs> jatketaan. Harmi, että tätä, tämä, tämäkin tekisi kyllä tehdä, tehdä muusia tästäkin, koska niin, tämäkin oli helvetin paskaleffa. Siis oikeasti tosi huono filmi. Mutta tämä oli hyvässä kunnossa ja onhan tässä nyt Christopher Lambert, joten annetaan anteeksi. Mutta niin kuin, siis todella huono jatkoosa. Äärimmäisen paskale jatkoosalle Highlander 2. Niin kuin, tota noin. se on kyllä niinku. Häke häkellyttävä huono elokuva, vaikka siinä on hyviä kohtauksia ja siinä on myös mm -hmm. Sean Connery, mm -hmm. mutta silti niin se on kyllä karmiva huono filmi. Mutta joo, siinä nyt on Highlander 3 saalista ja ei todellakaan siis niin kuin, Varmasti niin kuin, onko se edes 10 sentin arvoinen tuommoinen kasetti, mutta niin kuin, siinä se on sitten. Hei, mä menisin tämänkin heittää romukoppaan, tai siellä se oli, mutta hei, menisin heittää tällä vesilintua, koska mä, sekoitin, että on se Robert De Niro-leffa, mikä on tosi yleinen, siis tää Midnight Run, keskiyön pako. Mutta tämähän onkin Michael Dudikoffin tähdittämä kannon tuotanto, ja tässä näyttelee Dudikoffin lisäksi jopa Mark Hamill, ja Mark Hamill tuntuu sinne jotain pahista. Jotain, tämä on joku psykotrilleri, mutta oli, mä ensin innostuin, jee yeah, vittu, tämä mä katoin, ihan varmasti katon seuraavaksi. Mutta sitten innostus laski siis tähän, tähän tyyliin heti, kun mä tutkin vähän asiaa, niin se, että tota, niinku, joku kolme minuuttia leikattu. Mutta voi vittu, en mä nyt semmoista viitti katsoa. Siis mä haluan nähdä tämän leffan, mutta en mä voi tuommoista torsoa katsoa. Siis, että, siis, niinku, jos, jos filmi on leikattu vaikka joku vaikka niin kuin 10 sekuntia, jos mä en ole sitä aikaisemmin nähnyt, niin mä, mä kyllä jätän katsomatta, että niin kuin, kyllä sen verran pitää olla ku kunnioitusta niin kuin, elokuvaa ja sen tekijöitä kohtaan, että tuommoista niin, kuin, niin kuin, elokuva tarkastamaan silpoo, silpomaa versio ei me katso. Siis ennen sen ymmärtää, kun ei ollut oikeasti muuta vaihtoehtoa, mutta nyt kun, mä, kun eletään tämmöisellä digitaalisen tietoverkon ja sun muiden vipstaakkelien aikakautta, niin ei ole mitään kyllä niin kuin, perustetta sille, ettäkö Ettäkö ei hankki sitten leikkaamatonta versiota jostain käsiinsä. En tiedä siis, mikä on keskiyön paon status niin kuin leikkaamattoman version suhteen, mutta niin kuin... en mä kyllä nyt usko, että ne, etteikö se nyt jostain löytyisi, jos oikein käy hakemaan. Siitä joku vittu, tää oli Brian De Palma, joku tämä oli floppifilmi, Mission to Mars, kerran nähnyt elokuvateatteri kinolassa. en muista mitään, muistaakseni aika huono. Hyvät näyttelijät, varmaan ihan hyvät tehosteet, mutta niin kuin, en mä nyt, on en halua käydä tämmöisiä tän enempää läpi näin kuin näissä unboxereissa. Johan Collins, peloton etsivä. Joo, minne tytöt katosivat? Miksi heitä ei löydetty? Kuka tarvitsi heitä? Videotrake esittää thrillerin Fearless Fats. Ohjaus Stelvio Masso. Masso, ei se on Stelvio Massi. Mutta joo, tää on ovelasti. Tää, tää on kyllä niinku... Niin kuin hienosti niin kuin naamioitu tämä elokuva niin kuin todella geneeriseksi TV-elokuvaksi. Vaikka kyseessä onkin italialainen krimi-politieski elokuva tai jotain semmoista. En ole tätä nähnyt, mutta niin kuin tämä olisi sopinut tähän meidän viime lauantaiseen live-lähetykseen kyllä. Että tämä on italiasta tuotantoa oleva poliisi, rikoselokuva sitten, että niin kun, eikä mikään filmation TV-elokuva. Että joo, mutta kertokaa mulle, onko tämä, hyvä, kannattaa sitä katsoa. Niin kun, joo. Kansi on kyllä todella, todella, todella luotaan työtävä ja niin kun vastenmielinen paska, että niin kun se ei houkuttele yhtään. Tässä on selvästi kannentekijä, on ratsastanut dynastiasta tutun Johan Collinsin oliko se dynastia vai Dallas, en mä muista enää. Johan Collinsin suosiolla sitten, että se, on selvästi otettu tähän niinku, niin key selling pointiksi tähän kanteen. Joo, no, ehkä se voi olla hyvä filmi. tai sitten ne. Sitte hei, sitten hei, kyllä kyllä, sitten hei. Sisters of Death, ui, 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 tämä tilasinkin tuolta sitten Turun suunnasta. Ja vähän kyllä harmitti, kun en tajunnut Tutkijat taustaa sen enempää, että tämähän on kalsor video julkaissut, eikä se se Global Video, mitä mä aloin, että tämä oli alun perin se Global Video, mikä on tosi marginaalin pieni julkaisu Suomessa. Mä sen kyllä halunnut, mutta niin kuin, kyllä tämä nyt sitten varmaan kelpaa tämä Kalsor-videokin. Niin lähes, lähes samanlaiset kannet on niissä. Paitsi, että siinä lukee mun mielestä Sister of Death, ja tässä lukee venäläinen ruletti tuolla kyljessä. Mutta niin tämä kyseessähän on ilmeisesti joku eurooppalainen jänneri, jännärifilmi tai jotain. Mitäs toi Tero on sinne sanonut? Ö, hyvä kuva. Aivan alussa jotain pientä häiriötä. Kunto tarkastettu alusta loppuu JVC nauhurilla 17.9.2018. Siinä kuulitte. että, että Joo, mutta niin tämä näyttää vähintäänkin kiinnostavalta filmiltä kyllä, mikä pitää joskus katsoa. Yes. Sitten hei, sitten hei. Ui ui, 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 Hammer House of Horror, eli suomalaisittain yöjuttu. Eli jotkut saattavat varmaankin muistaa, varsinkin jos on 80-luvulla kasvanut, niin semmoisen 80-luvun lehden kuin yöjuttu. Eli se siis lehti, missä oli kaikkia kauhutarinoita ja semmoisia. Mutta ymmärtääkseni tällä ei ole mitään tekemistä sen lehden kanssa, vaan sattuu olemaan pelkkä toi suomen, samanlainen suomenkielinen nimi. Ja tota noin, niin tää on siinä mielessä legendaarinen kasetti, tää Yöjuttu vitonen, Että tää taisi olla ihan ensimmäisiä, missä, missä mulla jostain syystä oli, oli kuin niin videohyllyssä. Huolimatta siitä, että K18 merkki sinne siintää. Mutta en mä tiedä siis, mä en tiedä mistä helvetistä mä oon sen saanut. Joku varmaan on antanut mulle ja ei, ei niin oikein kukaan sitä katson, että olisi silloin, että jaa tai joku K-18, mutta eihän tämä on tosi kesyjä jopa sen ajan mittapuulla me verrattuna. Ja siis mä muistan, että me kyllä katsottiin tämä tosi tosi monta kertaa että tota, kun ei ollut mitään oikein tekemistä. Ja tässä oli hyvä, Tämä, tässä on Denhon Elliot näyttelee tässä tätä Mr. Shenleyta. Ja sitten se, se mä muistan sen repliikin ulkoa, että You shouldn't done that, Mr. Shenley. Done what? What do you mean? You shouldn't have killed your wife. What do you mean? She made me breakfast. You shouldn't have done it, Mr. Shenley. You really shouldn't. Have killed her. Killed who? Your wife, of course. But my wife isn't dead. You killed her on Friday the thirteenth. That's today. Exactly. Oh, she certainly isn't dead. No, um, no, she she just got my breakfast. Um. Ja sitten pahan kahdet kasvot, sehän oli oikeastaan aika jännä. Mä muistan aina siinä on se kohtaus, siinä ne näkyy se hiippari, näkyy siellä tota niin, ö, autotie. Siis se kattelee jostain mäen päältä. Se on itse asiassa aika creepy kohtaus, tota noin, niin täytyy myöntää. Ihan hyvä sarja on tämä Hammerhouse Horror, ja niitähän on Suomessa julkaistu. Eli nyt päästään tähän juustolaatikkoon, niin, tuota noin, niin päästään seuraavaan Hammerhouse of Horror yöjuttu kutoseen. Että joo, tätä mä en ole varmaankaan nähnyt täyden kuin lapset vieras haudasta. Ää, ja jos ei joku vielä tajunnut, että niinku näissä Hammerhouse of Horror kaseteissa on niin aina kaksi Hammerhouse of Horror jaksoa, miten on tullut. Ja siis kyseessä siis Hammerhouse of Horrorhan on siis. Ää, brittiläisen Hammer Hammer tuota, tuotantoyhtiön tämmönen 80-luvulla tehty TV-sarja että, että siinä on sitten mä en tiedä onko nämä kaikki jaksot Suomessa julkaistu mutta kuusi näitä kasetteja on ja ne taitaa olla nyt mulla kaikki. Yes vittu. Yes, yes. Yes. Missä vittu Okei, okay, siis hetkinen. Okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei. Okay, okay. Katsotaan täältä hyllystä. Eli mulla on Hammer House of Horror. Onks tää ykkönen? Joo, yöjuttu. Sitten tässä on kakkonen. Jees. Sitten kolmonen. Mutta hei, missä nelonen on? Eiks mulla nelonenkin on? No mä just nimenomaan katsoin, että mulla on ne kaikki. Mitä vittua? Missä vituussa on? Niin, mitä vittu? Mitä vittu vittua? Vittu tossa, tossahan se. No niin, täällähän se oli laatikossa. Ui, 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 ui. ai, ai, ai. Ai, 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 piru vieköön. Kaikki yöjutut sitten. Sydämetön lempi ja pahan arvoitus. Nonne. Ai, ai, kylä kelpaa nyt meinaa saa Hammer House of Horrorit siitä. Oi, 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 Mutta tietysti pitää se vielä mainita tässä, että nämä on ainakin osa näistä, tai varmaan kaikki näistä on julkaistu kaksilla erilaisilla kansilla. Että mulla on Oliko se toi kakkonen, se on tuolla vähän eri kansivariaatilla, mutta neikö, eh. en mä nyt niin fani että mä alkaisin semmoisen, niitä vielä kerää. No enpä, varmaan, varmaa joskus niin kesällä, joo, kyllähän voisin, voisin, kyllä ottaa tuommoisen to, toisella kansivariaatilla sitten. Joo, hei, sitten jatketaan. Shock, pähkähulla. John Landis elokuva, John Landiksen ensimmäinen elokuva. Tää on kyllä niin siis todella huono, todella huono jotkut ehkä varmaan saattaa pitää sitä jonkin sortin schlock-klassikkona, mutta niin kun, minä en. Viimeis, kun mä kattelin sitä, niin mä olin menossa joksi jokin bileisiin. Mä en muista, mikkä bileet ne oli ja miksi, miksi näin oli, mutta niin kun, mä ajattelin, että okei, okay, mä olin kotona siinä ja okei, okay, tässä on pari tuntia aikaa ennen kuin mä lähden. lähen, niin, no, taidanpa katsella Schlock pähkähullu elokuvan VHSltä ja otanpa siinä sitten tota noin, niin ehkä lasillisen viskiä näin niin alkuun. Sitten huomasin, että ei vittu, tää on niin huono, mun on pakko ottaa toinen lasi, kolmas lasi. Ja sitten mä muistan, mä kattelin sitä tuolla ylhäällä, mun takana, niin parvella katselin. Sitten mä tajusin, että filmi loppu, että mä oonkin aika kohtalaiseen tahtiin tätä viskiä. Oli jo vaarallista tulla portaita alas. Että niin hyvästä filmistä kyllä puhutaan tästä slokista. aikaisemmin tää löytyikin mulla mun hyllystä. Ja siis totta kai, koska on niin, kyse niin paska leffa, niin nyt mulla on toinen kappale. Ja siis, mutta se toinen kappale on kolmoskanavan julkaisu, mikä on ehkä harvinaisempi. Mutta mun mielestä se kolmoskanavassa, sekin taitaa olla about yleisempiä kolmoskanavan julkaisuja. En mä tiedä, ei, ei tätä Star Video kyllä nyt kauhean usein vastaan kyllä tuu, mutta niinku, kai ne on about samaa luokkaa harvinaisuudestaan sitten, joo. Mutta joo, jos on John, John Landis kompletisti ja haluaa nähdä kaikki John Landisen elokuvat, niin sitten tämä ehkä kannattaa katsoa, mutta muiden ei kyllä varmaan sillain kannata vaivautua. Ton, ton, filmin puitteissa. Jep. Sitten filmi Rasputin, Agonia, mestariohjaaja Elem Klimola, huipputeos. Eli Brank Video, vai mikäs, joo, oliks tää Distributon Hopeavuoren katu 2, Kosmosfilmi Oy. No niin, eli tää oli joku venäläinen tota, Rasputinista kertova. Se oli se munkki siellä. Oliks tää nyt niin joku mikä Iivana, mikäs tää oli tää, öö... Nikolai 2 hovissa. Mä en nyt ole, anteeksi kyllä, mä en ole kauhean, en tunne niin hyvin Venäjän näitä niin ruhtinaitteja vai mitä nämä nyt oli sitten, nämä, nämä tota, tsaarit, niin tsaaret oli, niitä tsaarin hovin näitä niin kuin, mitä ne aikanaan sitten oli, mutta niin kuin sen mä tiedän, että Rasputin oli siellä, siellä sitten tämmöinen mies mikä oli muka mystisiä voimia, pysty parantamaan johon verenvuotuhommon tai jotain semmoista, jotain semmoista. Ja siellä sitten niin kuin, kyhäili tämmöistä omaa valtapeliään siellä sitten. Ja sitten tässä on tämä pituus 170 minuuttia. Kyllä, venäläiset eivät juuri kitsastele pituudessa sitten. Vaikka oikeasti tämä ei tainu olla kuin vain 140 minuuttia. Että tota noin, niin No, on siinäkin tekemistä kyllä, kun sen katsoo. Mutta se on semmoinen Rasputin, joo. Siitä jotain, jotain tämmöstä tussinakamaa. Jos katse voisi tappaa, hetkinen, tää mulla on hyllyssä jo tupla kappale. Mutta hei oi, tää on hieno tää kansikuvat. Mutta niinku, en tiedä kuinka se mätsää sitten tähän leffa ja onko tätä leikattu. Mutta niinku, kyllähän tää näyttää sijaan. ihan ja kaikkea takakannassa. Näyttää ihan ok. Harmi, että en nyt osaa. Osa enemmän kertoa siitä, koska en ole sitä nähnyt. Ja hei, sama juttu, tää löytyy kans. näkyy olevan suoraan tuolla ed edessä, tää outoa ja tappavaa. En oo tätäkään kattonut, ihan hieno kansi, Castle Video, ei todellakaan mitään arvoa. Mutta niin kun, joo, oliko tässä edes ketään näyttelijää, mistä mä voisin jotain sanoa? Robert Stack, no se on jotenkin tuttu, mutta niinku en mä et siitä keksi mitään kauhean hauskaa sanottavaa, joten ohi. Sitten, sitten. Sitten joku tämmönen kerran se kirpaisee. Michael Brandon. Äh, no joo. Vakuutusmies Tom Lepskin juhlapäivä sujuu huonosti. Vuosin tullut täyteen työpaikansa Rivieraa tyttöystä muista ja hankkii kakun juhlan kunniaksi. Mutta Lepski ei muistakaan pokeripelkiä, miestä enemmän ja raivostunut tyttöystävä paiskaa miehen vaatteet roskakuiluun. Joo, siis niinku... Mä en edes muista kaapanneeni tämmöistä elokuvaa. Siis tää on niin mitään sanottanut oleva, oleva kasetti, että niin ei, mä nyt jo puhuin liikaa. Nyt. Sitten High Spirits. Jälleen kerran Kastele Video nä näyttää olevan tuossa Kastele videohyllyssä, Eli ennestään löytyi se, äh, joo, arvotonta paskaa, mutta niin ilmeisesti leffa on kulma jonkin sortin kulttifilmi. En oo kattonut, joku on ehkä kattonut, joku ehkä voi kommentoida siitä. <coughs> mutta niin tämä on ilmeisesti joku tämmöinen vähän niin kuin Ghostbusters-kloon. Ainakin näyttää tästä niin kannen perusteella. Minähän vuonna tämä on tehty. 86, eli tämä on pari vuotta Ghostbustersin jälkeen sitten tullut tää tämmönen High Spirit, se on tullut rahastamaan sitten Ghostbustersin suosiolla, joo. Lieneekö hyvä vai ei? Minä ja tiedä. <coughs> Oi vittu, tää on just tätä vitun paskaa. Tää on joku ranskalainen filmi. Tai siis no, okei, varmaan ihan hyviä, mutta just tätä Kastle video paskaa, mistä mulla ei oikeasti mitään sanottavaa vittu. Vaara yössä, ranskalainen leffa, rauhallinen yö muille, mutta hänelle se oli koston yö. Jan-Ristoff Zerri on ohjannut tämän elokuvan. Joo, tää voi olla oikeasti varmaan ihan hyvä, mutta niinku mä en tätä on nähnyt. Joten mä luon teille takakannen. Minä enän, minä nyrkkeilen, autan ystävien, minua menee hyvin. Stefan ei ole tavallinen nuorokanen. Elämäkadulla ja urja treenaus ovat tehneet hänestä kovan miehen, vaarallisen vastustajan. Kovan kuoren alla asuu kuitenkin lämmin sydän, joka alkaa iskeä tiheämmän kauniin Kristiinen edessä. Rakkaus on muutamassa hänen elämäntyyliään, mutta sitten hänen paras ystävänsä ja tap tapetaan katutappelussa ja silmiten rauhe nousee hänen sisimmästään. Kuin hullu jahtaa Stefan Murhaja läpi yön, koston yön. No niin, aika perus perustori on siinä sitten. Sitten The Wind. The wind. Kuolon tuuli. Meillä oli aina uimarannalla silloin joskus kilona tapana sanoa, the wind. Aina kun joku räkäs vaikka jotain, toista päähän takapäin, niin sitten kuka vittu se on? The wind. <laughs> ja siis se oli tullut tästä kasetista. Tämä oli niin huono silloin, joskus me elokuva otettiin tämä vaihdossa jostain ja katsottiin, että oh, vittu kun oli boring filmi kyllä. Mutta hei, tämän voisi oikeastaan katsoa, koska niin kun, kyllä, jumalautsikka, siinä on Meg Foster näyttelee ja Wings Hauser. Ja sen on ohjannut kukapa muukaan kuin Kreikan oma suosikki tähtönen, Niko Mastorakis. Ja hei, mitä vitsiä mä näänkään tässä. Music by Stanley Myers ja Hans Zimmer. perkale sentään. On tässä jotain kiinnostavaa, kyllä. tämä menee kyllä ihan varmasti katseluun. Kyllä joo. The wind. Muistakaa aina, kun sylkäsette jotain päähän takapäin, niin sanotaan. Kuka vittu satana sylkäsi? The wind. Ja, ja, ja. Turpaan tuliaiset. No Joo. Michael Angelis, Bernard Hill, Elvis Costello, James Ellis. Joo. Oh, mitäs mä tästä sanoisin? Ei mun, ei, mä, mä, mä tiedä. Ei mun on pakko sanoa mitään, jos ei mua huvita. Ui, vittu. Siinä meni vielä enemmän tuhoutu toi Van Damme. Tuota. Anteeksi kauheasti toi Van Damme kyllä nyt käy harvinaisen julman kohtalon kyllä. Se meni ihan paskaksi. Kuka on Harry Crump? John Candy. No sehän on John Candy sitten. Ja tämä on ilmeisesti John Candyn tämä vähän tämmönen fletch-tyylinen vedätys sitten. Ja vuosihan oli 89, joo. Eli muutama vuosi fletchin jälkeen. Tää voi olla ihan hauskakin. Mutta, täytyy kyllä suoraan sanoa, että mä oon kattonut Dan Aykroydin ja John Candyn 80-luvun komedioita tuossa niinku mä oon salilla ja sitten mä oon juoksumatolla ja mä kattelen niin kuin iPadiltä niin kun, on, näitä VHS, mitä mä en varmaan muuten ikinä katsoa. Niin täytyy sanoa, että mä en ole kyllä kauhean niin kun, impressed ollut mistään niistä, että mitähän mä katoin ton Berserker ja sitten niin kuin, uh, se oli se, missä menee siihen Wild, siis toi, uh, ne missä menee sinne maaseudulla. Maalla on mukavaa. Tai missä Dan Aykroyd on se äijä ja se, se, sen serkku, ja se tulee sinne niin kuin John Candy häiritteen sitä lomaa. Joo, sen mä katsoin. Ja sitten oli toi, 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 No jotain muuta siinä on. Niin Dr. Detroit oli kanssa ja semmosia. Että siis ei neukla siis ihan suoraan sanottu kauhean hyviä ollut vielä tähän mennessä. Mutta ehkä Harry Crump, minä tulen katsomaan tämän. Ehkä tämä, ehkä se on niinku se kaivattu tota noin, niin, tilanteen pelastaja sitten tässä, tässä tota, saralla. Ja hei, sitten kiin, kiinnostava filmi, Vapauden voitto. Tota, en ole ikinä nähnyt, mutta tota, niinku, tämähän oli kuuluisa floppi. Al Patsin on niinku, isoimpia floppeja. Tämä miltein suosti tota, niinku uran niinku, tota, raiteiltaan. Että, siis, tämä oli helvetin kallis leffa ja kuulemma niin mielestä helvetin paskaleffa Ja tota noin, ja tää oli, mikähän tää leffa tuotantoyhtiö oli, mutta lähes, meni konkurssiin tämän filmin takia sitten, että ei, tää kansi ei sano sitä, että mikä on tuotantoyhtiö. Mutta Huck Hudson ei ilmeisesti tehnyt tämän jälkeen yhtäkään filmiä mikäs mä, mä sen yhden internet YouTube video ja siis siinä se Roger Smith, mikä niin käy, käy, läpi tätä niin tosi yksityiskohtaisesti ja siis niin näyttää kyllä filmi, että mä haluan tämän nähdä kyllä, mutta niin kuin, niin, niin. ei varmasti ole hyvä, mutta niin kuin, kuitenkin ihan kuriositeettina tekee mieli nähdä. Ja tosiaan niin ensimmäinen kerta, kun mun käsissä käy tämä kasetti. En mä nyt väitä, että tämä on mikään superharvinaisuus on, koska nämä on näitä vcl julkaisuja, mutta niin kuin, ei tämä nyt kyllä ole, ei ole kyllä niin aikaisemmin tullut vastaan. Että niinku tulee. Vapauden voitto. Mikä tämä oikea nimi oli sitten? Mikähän se oli? Oliko se joku Patriot tai jotain, jotain, semmoista? Revolution oli se oikea nimi, joo. Että niinku... Ja siis tämä on just semmonen leffa, mitä ei varmasti niinku tuu, tuu kauheen usein kyllä vastaa missään Netflixissä tai missään tämmöisessä suoratoistopalveluksessa. Ei kukaan tiedä tätä leffaa. Ja varmaan Patsinokan ei kauheesti halua mainostaa tätä. Että niinku, katsokaa jos saatte jostain käsin. Ja hei, onko DVDtä. edes? En, en, en tosiaan tiedä. Käykää joku googlaa. Joo. Sitten jatketaan vcm linjalla se mä kyllä VCL, mä tarkoitin VCM. Paratiisi motelli Gary Hersperger, Robert Krantz, ohjaus, Gary Medov. Joo, mikäs tää tämmönen on? Menestyselokuvat maailmalta. Sam on koulun uusin kundi. Vajan on ostanut kaupungissa motellia, on odottaa nyt suurta menestystä. Mutta ilo ei ole ikos. Joo, tää on joku. Kuuluvaton hupi elokuvan. <tuh> Hulvaton hupi-elokuva nuorista ja kypsymisen kivuista. No, riittäköön tuo sitten kuvaukset tuosta filmistä. Las Vegas Weekend. Siinä viikonloppuna koulun datapinko lähti Las Vegasen tullakseen kaupungin pelikuninkaaksi. Okei, okay. no komedialla mennään taas VCM, näitä kymmenen penni, julkaisuja. Ja sitten kahlen nukke, ui ui sanoisinko näin. Eli määhän pari, jaksoa takaperin taisin esitellä saman filmin, mutta niin kuin se, oli, se oli vaan tuota kolmoskanavan julkaisu. Mutta niin kuin tässä nyt on näköjään Star Video julkaisu. Varmasti sisältö täysmälleen identtinen ja vaan eri kansilla. Ja siis niin kuin for the record, en ole vielä katsonut tätä kyseistä kolmoskanavan kasettia. Ja jotenkin tämä Alistair McLean, niin se, se ei ole semmoinen nimi, joka mut vetää niin välittömästi niin katsomaan kyseistä teosta. Että mä en ole mikään tämmöinen thrilleri jännäreiden ylin ystävä kyllä. Eikös Alistair McLean oli kirjoittanut sen särkyneen sydämen sola, mikä on kyllä mun yksi lapsuuden suosikkeja, missä on siis missä on Charles Bronson. se oli, se oli tosi hyvä ja on itse asiassa vieläkin tosi hyvä filmi. En mä tiedä, miten tämä nyt liittyy tähän, mutta että Joka toiselle kuoppaa kaivaa. No niin, Sam Waterston, Mary Tyler Moore. Hullun hauska romanttinen komedia rakkaudesta ja valinnan vaikeudesta. Tekis mieli kyllä tehdä van damme tällekin, mutta niin kuin, mä en jaksa nyt. Nyt ollaan jo niin lähellä loppua, joten, joten niin kuin, koitetaan vielä kestää. Koittakaa vielä katsoa, että vähän aikaa kestää. Sillä lopussa kiitos seisoo. Valitettavasti siellä ei ole tissejä, vaan tässä on tämmönen pinnallisia suhteita elokuva. Ei ole helppo olla mies. John Ritter Blake Edwardsin elokuvassa. Okei, okay, Blake Edwards, sehän on tehnyt paljon, kyllä, just varmaan tämän tyylisiä filmejä kyllä, ja öö, en nyt voi sanoa, että on, onko kauhean fani, koska en nyt niitä osaa nimetäkään, mutta se on tuttu nimi kuitenkin. Kymmenen vuoden avio -onnen jälkeen hänen onneensa on kääntymässä. Ai ah, niin. Ah, niin, Ja siis niin kyseessä hän on siis Egmont-filmin julkaisu, ja tämmöisiä harmaakantisia, missä on toi pinkki logo. Joo, eli ei todellakaan mitään Kot, mitään tota, no, niin koti jo kerrottavaa tossa. Mutta hei, sitten tässä on edes hauska filmi, Turner ja täystuho. Turner and the Hooch, Tom Hanks näyttelijä. Taatun turvallista koko perheen viihdettä sitten on tässä elokuvassa luvassa. Kaikki varmasti on tämän nähnyt, ja mäkin on nähnyt tämän, mutta niin kuin, ihan oikeasti. Tästä on varmasti, varmasti niin kuin 25 vuotta, kun mä oon viet, viimeksi nähnyt tämän leffan, mutta muistaakin, se että tämä oli just tätä, tästä saa just sitä, mitä tilaa. Niin kun sä katselet Tom Hanksia tai tämä, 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 mikä toi tommonen pitbulli vai mikä, mikä toi tommonen koira, koiramalli on toi. Jos ne on samassa elokuvassa, niin se on just semmoinen elokuva, sä kuvittelet, niin se on just sitä. Ihan, ihan ok, varmaan ihan hauska. Joo. Yes. Hei! Another one by the dust. Siinä on tyhjä. Jälleen kerran uusi tyhjä juustolaatikko menee, menee tonne. Ja sitten on nämä kaksi jäljellä. Mutta hei, vielä lopuksi tietysti on... Supersäkki super ja supersäkki! Ui, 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 siellä on nyt alligaattori, pirusoiko niin! Ai, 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 alligaattori! Ai ai, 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 oi, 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 niin, mikä vittu on alligaattori, no sehän on tota elokuva, se on tota noin niin elokuva, jonka on ohjannut Louis Teague, ja oliko tää vuodelta 80, ja siinä näytette, näyttelee muun muassa Robert Forster ja Michael Katso ja Henry Silva myös, joo, eli kyseessähän on elokuva, Totta no, niin tämmöistä lemmikkialligaattorista, joka vedetään viemäristä alas, <coughs> ja tota niin siellä se johtuu kosketukseen tämmöiseen laittoman teollisuus, tai joku biologisen jätteen kanssa, se on jotain kasvuhormonia, sitä se mutustelee siellä tämä allikaattorin poikane, ja kasvaa tuommoiseksi 20-metriseksi allikaattorin hirviöjättiläiseksi, ja terrorisoi sitten New Yorkia. Joo, paljon ihmisiä kuolee, Mun mielestä keskivertoista parempi tämmönen animal horror. Ja ei, ei tää ollut New Yorkissa, oliko tää ihan Los Angelesissa, en mä muista. Mutta siellä se viemäri se pyörii ja sitten lopulta se painaa siellä kaupungilla ja aiheuttaa tuhoa. Ihan hyvä, ihan hyvä tota sen tyylin filmi. Ja tota, on Euroopavision esittää kansilla varastettu Euroopan Visionin vihreä kansinen tota noin, julkaisu, joka Tämä on mun mielestä ollut varmaan jo viime kesästä lähtien tuolla mun supersäkissä odottamassa käsittelyä, mutta tota no, niin nyt se vasta pääsee tähän ruudulle. Ja tota, tää oli pitkään hakusessa mulla tää leffa, ihan vaan niin kuin näin nostalgisten kansien takia. Mä oon tietoinen siitä, että tää on julkaistu myöhemminkin Suomessa Finkinon toimesta ja valkokantisena tommosena kasettina, ja se on leikkaamaton versio, ja tätä on vissiin se joku 40 sekuntia leikattu. Ja mä veikkaan, että tässä on täsmälleen samat, samat tuota elokuvat, leikkaukset kuin suomalaisessa elokuvateatteriprinteissä aikanaan. Ja mä perustelen sen sillä, että näyttää siltä, että Euroopan on myös niin kuin levittänyt elokuvateattereissa tätä elokuvaa. Ja tämä, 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 tämä leffa julisteesta otettu tämä. Ja tota noin, niin ne on varmaan ne tehnyt sitten yksi yhteen nämä leikkaukset. Vaikea kyllä sanoa, että onko ne, ne on varmaan <coughs> elokuvatarkastamon määrää mien. Leikkauksia sitten, mitä ne on tehnyt sitten ja sellaisenaan pistänyt. <coughs> mutta sitten myöhemmin 90-luvulla, kun se on uudestaan tarkastettu, niin varmaan tarkastamalla, että joo, okei, okay, tämä on ihan <coughs> antaa mennä vaan. Ei tätä tarvitse leikata. Ja eikä pitäiskään tarvita, koska aika tämmöinen nuoriso, lasten filmihän tämä on, niin okei, okay, siinä on vähän verta, mutta niin kuin kuitenkin kuka nyt voisi ottaa tosissaan semmoista? Joo. Tota, niin, niin, tämähän on kyseessä todella hieno yksilö, oli todella hyvässä kuntassa lähes minttikuntoinen kappale, että niin kun... ai ai ai, kuka, kuka Samperi on jättänyt kelaamatta, ehkä herra, herra kaappaaja on unohtanut kelaamatta alkuun. Mulla on ollut varmaan joku tosi kiire siinä, kun mä oon kaapannut. Niin tota noin, niin, Todella todella minttikuntoinen kasetti näyttää olevan, ei mitään tarroja, kuten huomaatte kuvasta, ja tarran äh, valmistusmaa on japanilainen, laatukasetti kyllä, ei mitään jälkiä ei mitään semmoista. Ja tota noin, niin tarrat on hyvin kunnossa siinä, ja kotelo taitaa olla ihan alkuperäistä alkuperää, vaikka siinä kyllä varmaan pitäisi olla ehkä tommonen vihreä molokansi, mutta niin nämä on niin kun siis tosi, tosi minttikuntoiset nämä nää kannekin, kyllä tosi tosi hyvä, hyvä ostos. Mä en nyt millään jaksa muistaa keltä mä tämän ostin, mutta niin kun, että tota noin, niin ei, tää yllättävän vaikea oli löytää tää, että, että siis varmaan monet muukin on, niillä on nostalgisia muistoja tästä kasetista ja tota noin, niin yleensäkin niin kun tästä Euroopan Vision vihreäkantisesta sarjasta kyllä ja kyllä se, en mä sano, sarja harvinaisen, mutta niin kuin kyllä varmaan siellä niin kuin ainakin keskivertoa harvinaisen pikkaset on kyseessä siitä sarjasta toi. toi. kyllä. Ja nyt siinä se on, että pitkä etsintä on vihdoinkin tullut sitten tiesä päässä ja päähän ja totano, niin siinä se sitten jököttää nytten ja menee tuonne tuota suoraan edessä näkyvään Euroopan vision hyllyyn sitten muiden sekaan. Yes. Yes, yes, yes. Siinä oli semmonen satsi tällä kertaa. Aika huikea satsi kyllä. tossa oli poikkeuksellisen pitkä tämä tää tuota mail call. Ja nyt mä oon tyytyväinen, että mä vihdoinkin. Se oli pitkään tossa mun huoneen nurkassa oli tämä, tai tuo kämpän nurkassa oli tää, tää kasa tässä. Ja onneksi mä sain sen nyt käsiteltyä viikon päästä lisää, boksataan, unboxataan vielä sitten, ja tuota noin, niin muistakaa tosiaan, mitä mä sanoin siitä, että siellä on niitä arvosteluja, käykää katsomaan noita videoiden kansia, ja muistakaa hei tykätä tästä videosta, ja mahdollisesti jakaa, jakaa tuota noin, niin videota eteenpäin, jos suinkin siltä tuntuu, että, että haluatte tuota noin, niin edistää kanavan suosio ja myös videoista kertovien videoiden levikkiä. Olipas tosi hyvä, hyvä mainospuhe. Ehkä tohon on sopiva kyllä niin lopettaa sitten tämä kuvaus, koska mä oon puhunut tässä nyt jo no 40 minuuttia ihan suoraan putkeen. Että niin kun, <coughs> kuten huomaatte, niin ääni alkaa kyllä lähteä. Eiköhän se ole sen niin tykkäämisen arvosta vai mitä. Jes, musa soimaan sitten siitä. Niin kun...